Hei, täällä on Martin Elektropartnervilta. Meillä on tässä tärkeä ilmoitus ongelmasta, jonka toivomme, ettette kohtaa, mutta haluamme varoittaa siitä. Kyseessä on Fiat Ducato vuodesta 2021 eteenpäin, jossa on kaksi 2-litrainen dieselmoottori. Niissä on ongelma, jossa jakohihna menettää hampaansa ennenaikaisesti ja aiheuttaa näin täydellisen moottoririkon. Jakohihnan vaihtoväli autossa on 144 000 kilometriä tai 5 vuotta, sen mukaan kumpi tulee ensin. Mutta paikallinen maahantuoja voi määritellä niin sanotut vaativat käyttöolosuhteet, ja he voivat muuttaa tätä vaikka päivittäin, jos haluavat. Tämä on erityisesti haaste vapaille korjaamoille, joita ei tiedoteta tällaisista asioista. Ja olemme nähneet esimerkkejä siitä, että kaikki Fiatin hyötyajoneuvot määritellään vaativiin käyttöolosuhteisiin kuuluviksi. Ja vaativissa käyttöolosuhteissa tämän auton jakohihnan vaihtoväli on siis 60 000 kilometriä tai 3 vuotta, sen mukaan kumpi tulee ensin. Olemme siksi laatineet tämän tiedotteen, joka julkaistaan 14 päivää tämän videon jälkeen, ja toivomme näin voivamme varoittaa korjaamoja, jotta ne eivät joudu tilanteeseen, jossa ne ovat huoltaneet jonkin näistä autoista ja sitten moottorivaurio tapahtuu pian sen jälkeen. Tämä on erityisen tärkeää, kun saat tämän auton huoltoon ja tarkistat avoimen huoltokampanjan, sillä kyseessä on Fiatin tunnettu ongelma. Tämän tiedon löydät Autofrontalista, mene tiedotteisiin ja valitse sitten kategoria huolto. Täällä se näkyy ylimpänä kriittisenä tiedotteena, ja kriittinen tiedote on juuri sellainen tieto, jossa varoitamme edes koskemasta autoon ennen kuin olette lukeneet läpi, mitä olemme teille näissä tiedoissa kirjoittaneet. Toivomme, että kiinnitätte huomiota näihin kriittisiin tiedotteisiin ja näin vältätte mahdollisen moottorivaurion. Kiitos paljon!